Luoja suosimaan meitä tämmöisellä lämmöllä, mikä on harvinaista, vaikka Suomessa kesäkin on. Menee varmaan tuonne lähelle 30 tänään. Muistakaa juoda päivän mittaan paljon paljon nestettä. Sopiiko näin? Käsi ylös, joka ei halua. Rannalla istuimme haitari sai, aalto löi liplattaen. Mistä mä haaveilin muistaen voi, olin vain onnellinen. Varma on vain, että haaveeni nuo täyttyneet milloinkaan ei. Kuinka nyt kaipaankaan ystävän luo, kohtalo kauas kun vei. Kotkan poiki ilman siipi, maailman myrskyt keinuttaa. Taksi... Ukot pelkäsittää kaatuu ja myö hukutaan. Kävit paati pohjalle polvilleen rukkoilemaan. Oi siihen taivaan ukko hyvää, nyt jos tuulet tyynnytät ja meijät elävänä maihin päästä, niin talviko tulloo ja silko jää. Me pannaan herneitä kenkiin ja tehdään pyhivalusmatka Palamon luostariin. Hui käikää, kuulkaa se tuul tyynty. Ukot pääsi maihin, a sit tuul talvi. No muistit, kun silko jäitä näkivät, että nyt mennään sinne minne luvattiin. Laittoivat herneitä kenkiin, lähtivät menemään. Menemään niin kuin karjalaiset sanoo. Pääsit parsattaa metrin rannasta, toinen kasso toista sanoo, miten sinä vielä jaksat mennä, minun varpaat on herneistä jo verillä. Niin toinen sanoi, ei minulla ole mitään hätää, minä keitin ne herneet. Kun aamu siitä valkeni, naama vähän kalpeni, kun erreyksi kauhia minä huomasi. Niin kuin viere sanopi, mut silloin äiki kanotin ja Porvoon jokkee pittiläksi seilaamaan. Tuota sie vastaki, tuota sie takasin. Suutari. Nyt tarvittais suutaria, kun puolipohjat on marssissa puhkeen. Tuo karjalaispoika, kun oli vähän sutki luonteelta, ajatteli, että helpommallahan mie pääsen verstaassa kuin etulinjassa. Nosti käy ylös, sanoi, mie on suutar. Ei ollut ikänä teet suutartöitä. No ei muuta kuin sinne parakin perälle vaan puoli pohjaa naulaamaan, kun tuli pommi katosta läpi ja jäi siihen lattialle. Poika kassoi sitä pommia sanoi, asioot suutar ja mie on suutar. Mut jos siet ois suutar, niin miekä en ois enää suutar. Jos joudut rekkee evakon, niin muista tämä totta on, et tarkkaa kassa kenen viereen aseet. Kastytär istuu tässä näin, ja äiti häntä vasta päin, vai voisko se olla? No en mie muista toi. Kaksi vuotta olen Suomia kiertänyt. Mä olin täällä Mellilän seudulla eka kerran varmaan. Se oli varmaan Tarvajärven laatikkoleikki kisassa. Mä olin Laila Kinnusen orkesterissa rumpalina, ja silloin oli Lenita ja Laila Kinnunen siinä ja Eemeli. Ja muistatteko te tämmöistä kiertuetta aikanaan? Kyllä siellä muistetaan. Tapio, tunnetteko te tuosta kanttori Jumalan arvosta tuosta Loimalta? Kerran kuulkaa, eräs kaljupäinen mies tuli ja sanoi Tapiolle, joka on aivan harmaa päinen. Sinulla on tuo viimeinen väri päässä. Ja Tapio sanoi, etkö ole kirjasta lukenut. Vanhurskaan hän hopeoi, mutta jumalattomalta vie kaiken. Täytyy kalastajan ammatti on siihen kyllä moni pääty, filipussi se on anaparmenta. Kalaryhtä, pikkurikokurkki, pälkkässä turkki, iloisen aurkien lokero, kokarabelipurkki, meritulle kyllä tekeloilla. Pyydyksen, kun korjeli ja vahjoli, jäsen, lahtin olen, lahtin, repuuteltu.